voiko EU tuoda jotakin lisäarvoa. Tämä EU:n jälleenrakennusesitys, paketti, on tietysti aika pieni verrattuna esimerkiksi Yhdysvaltoihin, mutta on se kuitenkin merkittävä satsaus tulevaisuuteen, mikäli se halutaan ottaa käyttöön. Milloin näet, että se alkaisi vaikuttaa? Jos oikein muistan, niin ensimmäiset rahat saattaisivat lähteä liikkeelle vuoden kahden sisällä. Eli tämäkin alleviivaa sitä, että kysymys ei ole akuutin kriisin elvyttämisestä. Sitä työtä tekevät jäsenmaat. Mutta vuoden kahden päästä liikkeelle lähtevät uudet tulevaisuusinvestoinnit toki tukevat kestävämpää talouskasvua pidemmällä aikajänteellä. Ja kun tästä ehdotuksesta aletaan neuvotella, niin kulkeeko jakolinja näin yksinkertaisesti, niin kuin on sanottu, että pohjoinen Eurooppa vastustaa etelä haluaa? No se ei ole ihan niin yksinkertainen, koska tässä on myös erilaisia poliittisia näkemyksiä. Eri poliittisten ryhmien välillä on mielipideeroja. Voihan olla niin, että Suomessakaan ei löydy täyttä yksimielisyyttä, että mikä olisi hyvää. Eli kyllä tässä on monenlaisia ristiriitoja. Esimerkiksi tämä 750 miljoonaa euroa, se jakautuu, kun tuossa alkuun todettiin, siten, että 500 miljoonaa avustusluonteisia rahoja, 250 miljoonaa lainoja. Ja lainatkin jakautuvat sitten vielä erilaisiin kategorioihin, on lainoja yritysten investointeihin, esimerkiksi ESIR-rahaston kautta. Mä olen itse perustamassa tätä ESIR-rahastoa ja Suomi on sitä hyödyntänyt oikein mallikkaasti. Ja sitten on lainoja ikään kuin julkiselle sektorille, ja mä olen hyvin skeptinen sen suhteen, että julkinen sektori hakisi lainoja EU:n elvytyspaketista. Eli todellisuus todennäköisesti ei tule olemaan 750 miljoonaa euroa, vaikka semmoinen tarjolla olisi. Sitran yliasiamies ja entinen EU-komissaari Jyrki Katainen, olet kuitenkin sitä mieltä, että nyt pitäisi paitsi auttaa koronasta kärsiviä, niin katsoa vieläkin pitemmälle. Niin miten EU:n toimintaa pitäisi kehittää ikään kuin tämän koronan tuoman opin perusteella? No mä toivon, että esimerkiksi Suomen hallitus tulisi ulos tulevien viikkojen aikana selkeällä EU:n uudistamis- ja kehitysehdotuksella. On päivän selvää, että koronakriisi on opettanut monia asioita EU:n kyvystä toimia kriiseissä. Monet eurooppalaiset ovat valitelleet ja arvostelleetkin EU:ta siitä, että se ei ole kyennyt auttamaan jäsenmaita, mutta kun jäsenmaat eivät ole antaneet EU:lle lupaa auttaa esimerkiksi terveyteen liittyvissä kriiseissä, niin silloin EU ei myöskään pysty auttamaan. Eli itse haluaisin katsoa uudistuksia, jotka vahvistavat huoltovarmuutta, Euroopan laajuista huoltovarmuutta, eli varautumista erilaisiin kriiseihin. Toisaalta haluaisin keskittyä toimenpiteisiin, jotka vahvistavat vaikkapa puolustusta, kyberturvallisuutta, hybridiuhkiin varautumista. Suomi joutuisi, joka on täysin mahdollista, vakavan häirinnän kohteeksi, sähköt katkeilisivat tai tietoverkot katkeilisivat, niin kyllä minä ainakin odottaisin, että Eurooppa auttaa. Voitko vielä vähän konkretisoida, mitä se konkreettisesti, minkälaisia päätöksiä nyt tarvittaisiin? Me tarvitaan esimerkiksi konkreettisia päätöksiä huoltovarmuuteen liittyvistä järjestelyistä. Toisaalta me tarvitaan konkreettisia päätöksiä siitä, että miten toimitaan, jos yksi maa joutuu kyberhyökkäyksen kohteeksi. Että tiedetään, että joku kolmas maa häiritsee tahallaan demokratiaa, demokraattista prosessia, poliittista päätöksentekoa. Ja ilmeisesti tämä koronakriisi on osoittanut, että näin ei toimita. No meillä ei ole riittävän vahvoja varautumisia esimerkiksi kyberhyökkäysten varalle. Se on ihan tunnettu tosiasia. Ja kuitenkin riskit ovat erittäin suuret. Eli se, mitä nyt yritän tässä sanoa, on se, että jokaisella kriisillä maailman historiassa on aina ollut joku perintö. En halua verrata koronaa maailmansotiin, mutta maailmansotien jälkeen perustettiin Bretton Woods-instituutiot. Samoin Euroopan unioni tai Euroopan yhteisö perustettiin silloin. Ja tarkoituksena on ollut varautua paremmin kansainvälisen yhteistyön kautta tuleviin kriiseihin tai estää uusien kriisien syntyminen. Ja uskon, että tämä tulee olemaan edessä myös tämän kriisin jälkeen. Ja mä toivoisin, että oma maani Suomi olisi tässä aktiivinen, ei pelkästään reagoimassa Ranskan presidentin tekemiin esityksiin, vaan ajamassa vahvempaa Eurooppaa. Toisaalta maahanmuuttopolitiikka on osoittanut, kuinka vaikea se yhteisen linjan on löytynyt. Mutta Jyrki Katainen, haluaa vielä lopuksi kysyä ihan tähän päivään liittyvä asia. Euroopan keskuspankilla on tänään korkokokous, jossa odotetaan uusia toimia inflaatio- ja talouskasvun vauhdittamiseksi. Millaisia päätöksiä odotetaan?
Mä luulen, että kovin suuria uusia päätöksiä EKP ei tule tekemään, koska EKP on jo tässä vuosien ajan harjoittanut hyvinkin aktiivista valuuttapolitiikkaa. Ja kiitos sen, Euroopan vakaus on pysynyt hyvällä tasolla. Sitten toinen kysymys on se, ovatko jäsenmaat kunnostaneet omia talouksiaan, kun EKP on antanut tuulen suojaa. Ja ehkä vastaus on se, että jotkut ovat, jotkut eivät. Eli tässäkin on hyvä esimerkki siitä, että Euroopan keskuspankki ja yhteinen valuutta on kuulunut unionin politiikan piiriin ja se on toiminut tämänkin kriisin aikana erittäin hyvin. Samoin kuin sisämarkkinat ovat toimineet moitteettomasti kriisin aikana, mutta sitten vaikkapa terveydenhuollossa tai solidaarisuudessa on ollut puutteita, koska EUlla ei ole siellä ollut toimintaa. Uskotko, että siellä tuli päätös, että lainapaperin nosto-ohjelmaa kasvatettaisiin edelleen? Luulen, että ei. Enpäs osaa mitään varmaksi sanoa. Euroopan keskuspankilla on jo tällä hetkellä aika mittava paketti elvytystoimia käynnissä ja se on suojannut Euroopan heikompiakin maita korkojen kohtuuttomalta nousulta ja pitänyt rahoitusmarkkinavakautta yllä, josta on suomalaisetkin hyötyneet. Yliasiamies Jyrki Katainen Sitrasta. Kiitokset käynnistä. Kiitokset. Sitten on ulkomaanlehtikatsauksen vuoro, joka tulee tällä viikolla eteläamerikkalaisesta Uruguaysta. Uruguay on harvinainen poikkeus koronapandemia runtelemassa latinalaisessa Amerikassa. Tartuntoja on vain runsaat 800 ja kuolleita 23. Uruguayssa media pohtii muun muassa sitä, mistä poikkeuksellinen tilanne johtuu. Lehtiä on selaillut Johanna Pohjola. Uruguay.